Miltä kuulostaisi, jos mä nostaisin mun firmasta osinkoja maagisen pienellä veroprosentilla ja kikkailisin kirjanpidollisesti vielä niin, että se mun yrityksen varallisuus moninkertaistuisi, niin mä voisin nostaa vielä enemmän niitä huojennettuja osinkoja. No kunnon kikka kolmoselta. Ja tää on Suomessa mahdollista. Me ollaan Finwatchissa arvosteltu jo monta vuotta niin sanottua listaamattomien osakeyhtiöiden osinkoverotusta. Suomalainen järjestelmä on siitä erikoinen, että täällä yhtiöstä nostettavien osinkojen verotus riippuu yhtiön varallisuudesta. Eli mitä enemmän yhtiössä on pätäkkää ja muuta nettovarallisuutta, niin sitä enemmän verohuojennettuja osinkoja voi nostaa. Niille, joilla on eniten, annetaan siis alennusta veroista. Ja usko tai älä, nyt tämä homma on mennyt vielä hullummaksi. Finwatch julkaisi juuri tutkimusartikkelin, jossa kerrotaan osakevaihdoksi kutsutuista yritysjärjestelyistä, joilla näitä matalasti verotettujen osinkojen nostomahdollisuuksia voi kasvattaa entisestään. Me tutkittiin näitä järjestelyjä somevaikuttajien yrityksissä, mutta niitä voidaan käyttää ja siis aivan varmasti käytetäänkin monella muullakin alalla. Tämä kuvio on vähän monimutkainen, mutta näissä meidän tutkimissa tapauksissa tämä osakevaihto tapahtuu näin. No niin. Ihan ensimmäiseksi sä perustat yhtiön ja teet sillä menestyksekästä liiketoimintaa. Sen jälkeen sä perustat holding-yhtiön ja luovutat sille sen sun alkuperäisen yhtiön osakkeet. Vaihtokaupassa sä saat tämän holding-yhtiön osakkeet. Lopulta sä omistat holding-yhtiön ja tää holding-yhtiö omistaa sen sun alkuperäisen niin sanotun operatiivisen yhtiön, minkä kautta sä teet sitä sun varsinaista bisnestä. Ja sitten tapahtuu sellaista verotaikaa, että sen sun holding-yhtiön nettovarallisuus muodostuukin tässä osakevaihdossa monta kertaa sen sun alkuperäisen yhtiön nettovarallisuutta suuremmaksi, koska se on niellyt osakkeena tämän operatiivisen yhtiön, joka näyttää historiansa perusteella tosi tuottoisalta. Ja mitä suurempi nettovarallisuus tällä sulle osinkoa maksavalla yhtiöllä paperilla on, sitä enemmän sä voit nostaa sieltä huojennettuja osinkoja. Ja tadaa! Näin sä tajuat itsellesi pienemmän veroprosentin. Mutta tää oli yksinkertaistettu versio. Jos sua kiinnostaa tää koko monimutkainen osakevaihtokuvio, niin me ollaan selitetty koko höskä meidän tutkimusartikkelissa. Anyway, kun me nyt täällä Suomessa ajatellaan, että verotuksen pitäisi olla progressiivista, eli isoista tuloista isommat verot, niin näiden listaamattomien kohdalla se ei nyt toteudu. Ja tämän osakevaihtokuvion avulla me annetaan isotuloisille entistä härskimpi mahdollisuus kikkailla itselleen pienempi veroprossa. Tää porsaanreikä pitää korjata. Ja Finwatchin tutkimusartikkelissa me ollaan ehdotettu pari tapaa, että miten se tehdään. Hallituksella on mahdollisuus puuttua tällaiseen verokikkailuun, ja varsinkin nyt se olisi tarpeellista, kun veroäyrit on todella tiukilla. Eli jaa tätä videoa, tägää hallituksen edustajia tähän ja vaadi verotuksen porsaanreikien sulkemista.